Unelma perhekeskuksesta. Paikasta, jossa perheet olisivat aidosti keskiössä ja jossa kaikki tarpeellinen apu ja tuki olisi yhden oven takana, ei ole pelkkää pilvilinnojen rakentelua. Perhekeskus ei suinkaan tarkoita uutta palvelua ja uusia kalliita rakenteita, vaan ainoastaan uudenlaista toimintakulttuuria. Se tarkoittaa erillään toisistaan toimivien, perheitä ja lapsia auttavien sekä tukevien tahojen osaamisen ja toiminnan koordinoimista ja verkostoitumista. Eli sitä, että kaikkien lasten ja perheiden parissa toimivien tahojen toiminta ja verkostot tunnetaan. Ja hyödynnämme eri toimijoiden osaamista ja resursseja parhaalla mahdollisella tavalla. Kyse on siis aidosta luottamuksesta ja kumppanuudesta, jossa työt ja toimintatavat suunnitellaan yhdessä. Perhekeskustoimintamallissa jokaisen ääni tulee kuulluksi ja päällekkäisyydet vältetään. Mutta miten tähän päästään? Tämä edellyttää, että alueen järjestöt ja kunnat tai kuntayhtymät toimivat tiiviissä yhteistyössä ja sopivat keskenään, kuka heitä edustaa. Valitut edustajat sopivat yhdessä käytännöistä ja työnjaosta. On tärkeää sopia myös siitä, miten perhekeskuksen tilat ovat muun muassa järjestöjen käytettävissä ja miten resurssit eli rahat jaetaan. Toimimalla yhdessä ja verkostoitumalla järkevästi nykyisistä palveluista saadaan huomattavasti enemmän tehoja irti. Uuden äärellä kuulee usein kysymyksen, kuka tästä hyötyy? Perhekeskuksen kohdalla vastaus on helppo. Siitä hyötyvät kaikki. Aina perheistä ammattilaisiin sekä lukuisten järjestöjen ja toimijoiden vapaaehtoisiin asti. Mikä tärkeintä, se palauttaa perheet takaisin keskiöön. Katso lisää osoitteesta lskl.fi/unelmien perhekeskus.